No niin, nyt me sitten kivettiin Artesun rahu. Lähettiin joskus 2:30, oli aika tuulista aamulla ja meinattiin, ettei lähdetä ollenkaan, mutta päivästähän tuli varsin kaunis. Tästä tuli vähän vajaa 5.5 tuntia. Kiivetteli aika reipassa tahtia. Vähän oli tuommoista kovaa jäätä välillä. Muuten semmoista neveä. Aivan hemmetin hieno päivä. Tilillä on rojut, miten sattuu. Tuolla näkyy pyramidi, sitä me suunnitellaan nyt seuraavaksi. Tuolla on Huascaran, tuossa on Pisco ja sitten on vielä Huondoi, East ja North. Ja tuolla kaukana alhaalla meidän perusleiri. Just osuu aurinkoperusleiriin. Huvensi on siellä varmaan, keittelee kahvia. Tuolla on Karas, sinne me yritettiin, ei päästy. Tuli mahdottoman iso railo vastaan. For those English speakers, Peru offers some pretty awesome technical climbing. Beautiful day. Top of the world, nearly. Look at Caras. Caras 1. Look how sick that looks. That's insane what we did there. You know, it seems like we were the same height now as we got to on Caras. You see that? Oh, no. It's way lower down. But yeah, it's beautiful here. Day. Okay, and now we're off to Rappel down. Okay, maybe these snowballs are